katsoa. Täällä on Alexander 5, tänään ollaan tekemässä aloitusklippiä tuohon tapahtumaan, tuohon Adventti Vesper tapahtuma, joka on nyt Hämeenlinnan kirkossa tänään kello 19 ja kohta tehdään sinne lähtöä ja nähdään videolla, jos porukka pääsee sinne. Mä laitan myöskin tämän klipin tuonne someen tästä heti jakoon. Joten nähdään sitten siellä. Katsojat, jos te pääsette sinne, jotkut edes teitä sinne. Moikka. Tässä on ihan ensimmäisenä näette Hämeenlinnan kirkosta vähän kuvaa. Sitten seuraavana tässä on toi urkuparvi. Tuolla on niitä kuoroja. Ja tuossa on sitten ohje. Voit pausata tässä kohtaa, jos kerkeä lukemaan. Tulee näitä kuvia näistä. Tämä on tämä ohjelma. Että mitä siellä sisältää se tapahtuma. Ja sitten tässä oli itsessään. Tässä näkyy vähän klippiä tästä alkusoitosta. Ja tässä tämä kuoro laulaa. Oli kyllä 5/5 tapahtuma. Ja ei mulla mitään muuta sanottavaa tässä luona. Nauttikaa videosta.
katsoa. Täällä on Alexander 5 ja nyt pääsi tosiaankin tuota Hämeenlinnan Adventure-tapahtumasta. Se oli eilen, kun nyt on maanantai, kun kuvaan tätä viimeistä klippiä. Ja kello on 9.18 aamulla. Jos mä kuvaan ennen kouluun lähtöä, jos saadaan editoitua, jos en kerkennyt editoimaan, niin sitten mä oon koko viikon tuolla koululla, niin tuohon perjantaiin asti, niin todennäköisesti siellä sitten edituin sitten koulupäivän jälkeen, jos aika ei lopu nyt kesken. Ja jos tuo oli kiva video teille mies katsoa, niin piskää tykkäys, koska videot on aika huonosti nykyään tykkäyksiä, niin oli kiva, että sinne saisi edes jonkun verran tykkäyksiä nykyään. Joo. Tosiaankin joinatkaa meitä Discord-selulle, sen linkki löytyy mun YouTube-kanan esittelyvideosta tässä ruudulla. Ja mä jätän sen tuonne tämän videon kuvauksen tuonne alas myöskin linkkinä. Ja noin niin. Tilatkaa siis meitsin kanava YouTubessa. Siellä on nyt 480 tilaajaa. Se näkyy tässä ruudulla. Ja piskää ihmeessä ilmoituskello päälle, jotta saatte aina kaikista videoista ilmoitukset, aina kun tulee uusi video. Ja piskää kommenttia alas kommenttikenttää tätä videota, jos tuli jotain kysyttävää tästä videosta. Ja jos teillä on jotain videoaiheita, mitä meitsi toteuttaisi YouTubessa lähiaikoina, niin jättäkää ihmeessä ehdotuksia sinne. Mä yritän ottaa niitä vastaan aina, kun mä huomaan niitä. Yritän toteuttaa teidänkin katsojien toiveita, että olette teillä täällä mun kanavalla. Että sitten on katsojillekin, mitä ne haluaa, niin kontenttia ja muuten. Kun mä tuossa eilen tiedotin tuonne someen taas, että pitäisikö mun Critical Opsista tehdä videota, niin yrittäkää vastata vaikka tää video kommentoimalla, koska te saisitte päättää, että teenkö mä siitä videoita vai en, koska mä en tiedä, kuinka hyvä peli se on nykyään. Vaan sen sinisen puhelimeen. Mutta kuitenkin. Tämä video oli aika lailla tässä. Jos olisi ensi osaa, moro! Dad.